mahtava. Kauankohan sitä pitäisi pelata tällä ohjaimella, että oppis käyttää yhtä hyvin sulla suurinkaan piirtein yhtä hyvin kuin näppistä ja hiirtä. Siellä on hautuumaa. What? Täällä vaan zombeja tai jotain muita. Tänään olisi tarvinnut arjahtia. Näinä päivinä. Ei varmaan kuule yhdellekään. Ei. Meidän runissa oli pyri olemaan harhailematta. Keskity tehtävään. Älä harhaile, älä hortoile. Mikä siinä on niin vaikeeta juosta lineaarisesti vaan tehtävästä toiseen. Tai jäädä taivastelemaan kauniita maisemia ja kulkia talosta talloon ja etsiä tavarat joka paikasta. Se on vaikeeta kyllä jättää näitä tavaroita lojuumaan, kun näet jotain. Heti iskee utileisuus päälle, että sun pitää mennä... Katsokaa. Tämä on kyllä vähän villissä paikassa. Mikä toi oli? Tommonen... Säikäi. Tyyppi oli vissiin ajanut kalliolta alas ja laittanut nukkumaan tähän. Okei. Miten ne on ihan tullut tietää eikä mitään? Miten ne on päätynyt tänne? Kyllä mainiossa paikassa tuo. Pitää ottaa screenshot. Miten se on päässyt oikeasti? Miettikää. Tuolla on tie. Täällä on kalliota. Miten ihmiset on päässyt tänne? Mistä toi on tullut tänne? Ei, onko tuo joku lentokone? On tuo lentokone. Käydään katsomassa sitä. No, en mä nyt tiedä. Mä wonder. Täällä saa... Ei me taita päästä tänne. Tää on lentokone. Täällä saa Ei pakko me lähteä pois sieltä. Saadaan radioaktiivista juttua. Missä tää on? Tänne pitää tulla katsoa myöhemmin uudestaan. Tätä se näkyy kartassa tätä paikkaa. Oli varmaan joku Easter egg tai joku salaus. Tätä näkyy kartassakaan tätä lentokonetta. Tänne pitää tulla käymään sitten, kun meillä
on joku suojaharska tai joku käydään tutkimassa tuo lentokoneen läpi. Aika villit näköinen nimittäin. Ei, taas me harhaannuttiin. Taas me harhaannuttiin. Pitäisikö meidän käyttää niitä... Montakohan mulla on? Radekseja. Radaveita, entä kun 4? En mä vielä halua käyttää niitä. Kuka tuolla? Onko se raideri? Täällä on autoja ihan ihmeellisissä paikoissa. Mä oon osittain tänne kalliosissa. Ihmisen on joutunut tämmöiseen paikkaan. Onks toi vihollinen? On. Sitten me yllättää sitä mitenkään. Eikö niin, ei tässä oo. Sekoitan pelit keskenään. Eihän tää oo Far Cry. Ei tässä oo. Tässä on takedownia. Tässä voi olla niskalaukaus ja varmistus. Viiteenkymppi, okei. Mihin se nyt meni? Mä olisin yrittänyt antaa sille tyylikkää. Hey, I think someone's out there. Ei, someone's up there, niin. Missä sinä oot? Tuolla. Pissus, vieläkö tässä oikeastaan? Okei. Nyt hipii hiljaa. Nyt mä ulohin on koiran. Tämä ei näytä meille mitä vielä oli. Tämä on tuo... Kiitos, Cosworthi. Missä noi harnessit on paremmat, en mä tiedä. Mihin nää tulee pää? Minkä nää korvaa? Se vendesi on mulla ollut se todella kauan ja mulla oli niitä kopioitakin vaikka kuinka hirveästi. Tätä kaikki on mennyt hukkaan tällä hetkellä. Karisma.
Left legi. Light dog armor. Hei, voinko mä antaa dog meatille tämän? Se on ihan hyvä. Se on mukava oli noin servulla pelata sitä. Nyt pakko mennä. Right leg. Right leg. Tää ei oo kovin Let her left leg. Radar light. Tää ei oo kovin intuitiivinen tää menu. Se modiversio, minkä mä näkkin, niin se oli kyllä hieno. Siinä oli paljon simppelimpi. Hetki se mekko. Mitä se nosti se mekko? Missä se nyt oli?